Meidän pitää saada kaikki Suomen lapset liikkumaan ja padel on siihen ihan loistava laji. Tosi matala kynnys aloittaa, koko perhe pystyy pelaamaan hyvin yhdessä. Kokeillaan ensin vähän pallonhallintaa. Eli palloa pomputetaan niin, että se pomppaa kerran maassa. Yes. Ja sitten taas ylöspäin. Sitten voidaan ottaa kokeilla sellainen drilli, jossa kaveri heittää pallon toiselle kaverille ja lyö siitä takaisin ja otetaan pallo koppiin. Sitten hyödynnetään tätä meidän takaseinää, eli lyödään palloa takaseinään, voi yhdellä pompulla tai kahdella pompulla. Niin tehdäänkö niin, että sä teet kuperkeikan, nouset ylös, mä heitän sulle pallon, otat sen koppi. Eli kuperkeikka mulle, mua päin ja sit mä heitän sulle pallon. Jos mä heitän sulle palloja ja sit sä lyöt pallon verkon yli ja linjaa pitkin. Kokeillaan. Haluatko, että lapsesi liikkuu vai tuijottaa kännykkään? Siksi meidän perheessä on Explora.